Siitä on ihan sikapitkä aika. Täällä on kaikki mun parhaat ystävät, mukaan lukien sinä tietysti. Joo, mitä mä tästä teistä? Tuu peremmälle vaan. Hei kaikki, tässä on Minna. Hei Minna. Tässä on kaikki. Moi. Sulla taisi olla ihan tosi kova kiire sinne vessaan, kun sä tyyliin juoksit sinne. Mitä voisin kertoa sinulle? Minkälaisen viestin voisin antaa sinulle, jota sinä kuuntelisit? Haluatko anteeksiantoa, alentuvuutta, katuvuutta, iloa, ystävällisyyttä? Kysy minulta ja minä annan sen sinulle. Voin antaa sinulle kaiken, koska ei ole olemassa minua. Olen vain pelkkä reaktio. Olen vain pelkkä reaktio sinuun. Minä olen näkymätön, kun sinä olet näkyvä.